17. päivä helmikuuta. Krisennut terassilla on tämmöiset näkymät. Nyt on mahdoton kaunis auringonpaistekin toppilassa. Ja täällä mä tulin tänne terassikannelle ja nyt kun se aurinko vähän aikaa paistaa, niin täälläkin alkaa lämpenee ja on meillä sitten mahdollisuus panna tuo kaasulämmitin tänne ja annan elektriikkilämmitinkin muija. No niin, ja kun grilli pannaan päälle ja ruvetaan grillaa, niin siitä tulee lämpöä. Täällä alkaa terassikausi kresennolla. Näin on upean näköistä. Näin keväisenä, ihan kevään tuntu alkaa. Vaikka toki ulkona on nyt miinusaste ehkä 1-2, mutta siitä tulee vaan tämmönen mahtavan kaunis päivä. Näin nautitaan pitkästä aikaa tämmöisestä auringosta. Näin, ja siellä se tyttökin sitten auringossa heittää ne pikkuhoututkin pois. Oi, mitkä näköalat täällä onkaan. On tämmöstä on kresenton terassilla kevät päivä.